No mitäs ihmettä nyt tapahtuu? No nyt ajetaan tämmöisellä entisellä lohenkalastusaluksella. No, ihme ja kumma. Tämä on se, mihinkä yhdistyksemme teki viime kesänä uudet sähköt tähän näin. No niin. Joo. Nyt tuli vielä pikku viimeistely hommia tässä, niin... No niin. Kyllä on hyvä yhdistys. Joo. No. Tää on kiva paatti. Sitä paitsi nämä värihommat aina tosi hieman. Tämä on siis Suukon pikkusiska. Tämä on niin söpön näköinen. Tämä on hieno. Ammattialus. Laitetaan tuota kohta kuvaa vähän. Tulee sitten niinku ulkopuoleltakin. Joo. Erittäin kiva paatti ajella. Ja kyllä. Jätkät on laittanut tosi hyvän kondikseen tänne. Näin on. Kiva, että tämmöiset entiset ammattialukset ei mene mihinkään purkaamaan ja romuttamaan, vaan näistä oikeasti tehdään niinku huvikäytössä. Nämä säilyy ja näissä on kalastuksen historiaa ja vanhaa hyvää tekniikkaa ja on makeita. Mikäs tässä? Lisää miehistöjä. Mitä? Täällä on taas tämmöinen miehistöharjoittelija mukana. Se on virallinen seuraaja. Se on aina kaikissa paateissa. Nyt kun veneilukausi on alkanut, niin varokaa, kun te menette sinne teidän veneelle, ettei vaan käy niin, että siellä istuu sitten siellä takana. Niin. Joo. Se on lohta, toihan on siis entinen toi ruuma, mikä on tuossa toi nykyisin hyttinä. Siis toinen liskanttinen homma. Se on sit kalaa täynnä ollut tuossa noin ja varmaan ollut vähän keula syvemmässä painoksessa. Niin. Kyllä. Tämä on monta tonnia kalaa menee. Kyllä. No joo. Hieno vene. En ole ihan tottunut siihen, että pidetään vaan tällai köydestä kiinni ja paattiin paikoillaan. Mulla on hyvän näköinen vaimo. Fiksaushommia välillä. Tässä oli VHF-puhelimen kanssa pieni probleema. Siinä kävi niin, että kun pääkytkimästä nappas sähköt pois, niin maasähkölaturi jäi työntää virtaa tuohon VHF:n puolen vielä, niin sepä ei oikein tykännyt siitä sit paljon sulaaket tuosta VHF:stä. Kun taas tykkäisin ideasta sille, että pääkytkimet katkaisee sitten virrat kaikesta pois. Ei mitään. Se on nyt muutettu sille, että se toi laturi menee tuonne akkuihin suoraan, siellä on oma sulake sille ja semmosia sähköpuuhia tässä. Kokeillaan kulaaks tää. Suukko kakkona. Hyvin tulee, kuitti. Tästä tuli ihan komea tästä mittaristosta, mitä viime kesänä rassattiin. Jätkät oli tehnyt kyltit tuohon vielä ja kyllä toi nyt rupee näyttää jo ihan harrastekäyttöön riittävän vankalle. Mennään vielä asentelemaan tuonne vessanpönttöpaikalle ja äsken kytkin sähköt siihen ja sehän nyt sit on nyt täällä. Tuli tommonen sähköinen pyde tohon noin ja sille tulee sit painonappijohka ja täällä on kaapelikin tulee sille tohon noin ja sellaista. Aavistuksen vielä sähköhommia lisäksi. Tällainen paneeli tohon, mihin tulee USB-pistoke tohon ja sitten tohon teen reiän ja sen tulee vielä volttimittari tohon viereen. Noin, paneeli pamahti siihen paikalle. Sitten tuli vielä tyhjä käynti säädettyä pikkusen ylemmäksi, niin ei tärise tuo kone. Sitten löytyi yksi hankautunut letku. Noiden letkujen kanssa kannattaa muuten olla varovainen, koska ne hankautuu hirveän helposti tuolla koneen täristessä käynnissä ollessaan. Varsinkin dieselmoottori varisee hyvinkin paljon. Tää rupeaa olla tässä tää homma ja merkattua tuli hienosti tonne noin kaikki releet ja jutut ja sulakkeet ja samalla tällä toisella puolella tuolla. Noin, siellä on sitten maasähkön sulakkeet ja onpa siitä helppo katsella sitten näistä mikä on missäkin. Semmosta.
vinkkinä sille, että kun jos teette sähköhommia siellä noita, niin merkatkaa niihin vaikka jollain maalarin teepeillä tai jollakin ihan millä vaan oikeastaan niihin johtoihin ja johonkin niitä merkintöjä. Niitä on hirveän paljon helpompi sitä jälkeenpäin löytää sieltä. Tai pytty on tuossa paikallaan. Tuolta tulee vesi. Siinä on toi tuossa toi vanha kylläkin toi ilmaventtiili. Ja tohon tuli painonappi seinälle. Tää tuntuu toi aika hyvin. Painetaan nappia tuosta noin. Kyllä pölähtää. Kyllä hieno, kun se antaa ensiksi ton, se vetää sen tyhjäksi sen jälkeen sitten vettä perään tuohon noin. Aika makea. Muutama sintteröinen. Kyllä, mistä ruokaa. Täältä löytyy kapteeni, mut ihan ekaksi täytyy ottaa tästäkin kuvaa. Ei totuus. Täällä on täällä tapahtuu jotain. Tässä menee tämmönen naru. Kapteeni ei kalasta ainakaan kalaa, vaan mitäs täällä tapahtuu? Ruostetta. No niin. Heitänpään tässä kato magneettia joudut. Magneettikalastusta. Täällä on kuulemma uponnut tuolla kertoivat, kun käytiin tuolla kahvilla. Että siinäpä yksi saaristotarina. Siinä on vähän yhtä saaristotarinaa. 10 000 arvoinen Rolex tänne. Ja sen kellon omistaja. Tuossa on jotain, mutta se ei tule hyvä. Joku ankkuri tai jotain, niin kellon omistaja on luvannut 1 000 euron löytöpalkkion sille, joka sen kellon sieltä löytää. Mutta niin ei taida Rolexit tarttua magneettiin. Noniin. Ei ole semmoista magneettia, mihin kultataan. Niin. Tuleeko sieltä mitään? Kato jotain. Mikä tää? Tässä on joku työkalu. Tämmönen työkalu. Huvimessi. Tai joku tämmönen vähän fillarin korjaustyökalu. Semmonen. Tätähän me käytiin tekemässä aina välillä. Sä enemmän, mutta mäkin olin joskus mukana Berliinissä. Niin. Sieltä esimerkiksi löytyi mulle fillari silloin aikoinaan. Niin, saaristo elämää. Menisin lähteä käymään Helsingissä. Hain sieltä meille takaa maastoaihio ja sitten ehkä aurinkopaneeleita. No mitäs siinä muuta kuin kävelle mono toisen eteen ja pois saaristosta ja tuttu tulee sitten hakea tuossa. Hyvä aamulenkki tässä mä olen.
Tää on kyllä kiva, kun näitä tämmösiä lauttoja kulkee vielä. Nyt kyydissä on parit aurinkopaneelit, säädin ja yksi katkaistu, tulee tänne asti katkaistu katuvalopylväs. Tää oli tämmönen Helsinki-trippi, nyt takaisin Pellinkiin ja sit sieltä kohta kohti Kotkaa. Pitää käydä kaupassa vielä ja tällaista tänne. Se on kaksi venäläistä kaveria ja tulivat eilen tohon ja puottivat sitten vahingossa kännykän tohon noin ja sitä koettiin magneetilla ja vaikka millä onkin, mutta eipä nykykännykkään tartu enää magneetti. Nyt he on lähdössä tosta ja Tukholmasta olivat ostaneet veneen ja seikkailleet tuolla pitkin saaristoa ja pyörineet vissiin puoli vuotta siellä ja nyt sitten heidän matkahan tosta niin kuin Venäjälle ja sitten Volkaa pitkin sinne Astrakhaniin ajavat Venäjän läpi. Se on 3000 kilometriä, että aika jännä reissu varmaan heillä. Tosi mukavaa jengiä. Illalla tuossa tarjosivat vodkat ja tapahan kuuluu sille kysyä, että juotko vodkaa, mä voin mä yhden ottaa. Ja, no siinähän oli totta kai sitten ruuat, eli sapuska siinä ja tuommoista. Nyt he sitten lähtevät menemään. Siellä on hyvä tuuli merellä. Hyvin lähtee menemään. Kotkassa pysähtyvät sillä tavalla. Paka, paka! Semmostahan oli meidän videosilippu ja salaatti nyt tällä kertaa. Tässä on oltu aika jouta ja kuvailtu vähän kaikenlaisia pikkutapahtumia. Oli vähän erilainen video tuo vaihteeksi, kun ei ole tätä matskua niin kauheasti. Tämmönen rento. Ja huomenna me startataan koneet aamutuimaan. Jätetään tää kiva Pellingin niemennokka täältä Penittas Cafe ja onhan tässä rentouduttu. Tänäänhän meidän piti lähteä, mutta ei me sit lähettykään, kun ei vaan viittinyt, ei huvittanut. Oli niin laiskotti. Hyvin paljon. Tuossa muuten vinkkinä vielä semmonen, että jos katselette noita tuulia ja säitä, niin tuossa on toi tanskalainen palvelu. Se on aika loistava. Siitä on hyvä katsoa. Aaltoennuste. Mehän vallan katsotaan aaltoennusteita nykyisin. Ne on kehittynyt niin paljon, että joo, täällä on koirakin. Ja kyllä katsoa, että kissa tulee illalla tänne. Kissa tulee illalla himaan, niin se on ruvennut olemaan päivät tuolla pällistelee tuolla. Huomenna katsotaan tähän uutta matskua ja Kotkaahan tästä vetäistään nyt Pellingistä.
teille kaikille sinne kiitos katsomisesta ja seuraavan videon pariin sitten. Se on, kuulkaa, moi moi!